Tervetuloa Koto-Suomeen, Elina. Kiitos. Sä oot Elina Hellqvist ja toimit Kirkon lähetystyön keskuksen johtajana kirkkohallituksessa. Ja sä olet juuri palannut kotiin Saksasta, jossa oli Kirkkojen maailmanneuvoston 11. yleiskokous. Kirkkojen maailmanneuvostohan on siis vuonna 1948 Damissa perustettu ekumeeninen yhteisö, johon kuuluu 350 kirkkoa ja jossa yleiskokouksia pidetään noin 10 vuoden välein. Jos sä nyt mietit, että tulit ulkomailta ja tulit Koto-Suomeen, mitkä on ensimmäiset tuliaiset, joita sä haluaisit antaa suomalaisille sieltä yleiskokouksesta pöydälle? No, tuo reilu viikko, mitä me sillä noin 4000 hengen joukolla siellä Saksan Karlsruhessa vietettiin, niin semmoinen päällimmäinen vaikutelma on se, että miten värikäs tämä meidän kristillisten kirkkojen maailma on sekä kuvainnollisesti että ihan käytännöllisesti, kun eri puolilta maailmaa eri kirkkokuntia edustavat ihmiset kokoontuu yhteen. Ja vaikka yleiskokous on nimeltään yleiskokous ja se on kirkkojen maailmanneuvoston korkein päättävä elin, niin se yleiskokous pitää sisällään paljon muutakin kuin sen päätöksenteon. Se on myös yhteistä jumalanpalveluselämää, pienryhmäkeskusteluja, raamattutunteja, retkiä paikallisten kirkkojen vieraana ja lounaspöytäkohtaamisia ja paljon paljon muuta. Ja ensimmäinen päällimmäinen tunne ehkä siitä on sellainen jonkinlainen yltäkylläisyys, että tämä ottaa vähän aikaa, että koko tämä yleiskokouksen anti on suoratettu ja on saanut pohdittua, että mitä kaikkea tämä nyt meidän Suomen evlutkirkon näkökulmasta oikeastaan tarkoittaa. Sä satut olemaan myös mun lähiesimiehen ja mä tiedän, että sulla on verkostoitumisen kyky. Kun on 4000 ihmistä, joiden kanssa minglaa viikon, niin mitä sä arvioisit, että kuinka monen ihmisen kanssa sitä todellisuudesta tulee puhuttua jostain asiasta tai luotua suhteita? Ja enpäs laskenut montako käyntikorttia ojensin eteenpäin. Se yleiskokoukselle ehkä sinne muodostuu semmoinen tietty vähän niin kuin leirihenki, että kenen tahansa viereen voi lounaspöydässä tai kahvilla mennä. Että varmaan se joukko, jonka kanssa ajatuksia vaihto, niin on todella suuri. Mutta siellä on myös järjestetty semmoisia tiloja, erityisesti näille kirkkojen virallisille delegaateille, joita meidän kirkkoista oli 4, jossa heidät sijoitetaan semmoiseen kotiryhmään ja tiettyyn keskusteluryhmään, joka pysyy koko viikon. Juuri sen mahdollistamiseksi, että ihmisten välisiä suhteita syntyisi ja keskusteluja syntyisi. Että kyllä mulla ainakin uusia Facebook-kavereita aika monta on tuo viikon jälkeen tullut. Että toivottavasti yhteydet säilyy. Tämä oli tosiaan sun ensimmäinen yleiskokous. Pitääkö paikkansa? Pitää. Tosin olen aikanaan väitöskirjaa tehnyt siis kirkkojen maailmanneuvostoon liittyvää tutkimusta, eli olen kyllä kirkkojen maailmanneuvoston yleiskokousmateriaalia lukenut satoja sivuja läpi, mutta ensimmäistä kertaa olin itse paikalla. Joo. Sen lisäksi, että siellä on tämmöinen leirifiilis, niin kerroitkin jo, että se on siis kirkkojen maailmanneuvoston ylinpäättävä elin. Sä tutkimusosaamisesi ja nyt myös tämmöisen empiirisen kokemuksen pohjalta tiedät vähän siitä, että minkälainen se on se päätöksentekokäytäntö. Mitä siellä päätetään ja millä tavalla? No, yleiskokous päättää siitä, että mihin suuntaan kirkkojen maailmanneuvoston ohjelmatyö seuraavat vuodet kulkee. Eli yleiskokousten väli on, niin kuin sanoit, niin yleensä 8 vuodesta eteenpäin. Nyt tämäkin on siirtyy pandemia-ajan takia vuodella eteenpäin. Päättää niistä ohjelmalinjoista, antaa tämmöisen yhteisen ykseyslauselman, Unity Statement nimellä, sekä lukuisia tämmöisiä kannanottoja sit eri ajankohtaisiin kysymyksiin. Ja tekee henkilövalinnan, eli valitsee keskuskomitean 150 jäsentä, jotka sitten tässä yleiskokousten välillä kirkkojen maailmanneuvoston työtä ohjaa. Sen lisäksi alueelliset presidentit ja sitten koko järjestön moderaattorin, joka sitten johtaa puhetta seuraavaan yleiskokoukseen asti. Ja toisin kuin meidän kirkossa, jossa kirkolliskokous tekee päätöksensä äänestämällä ja tietyissä kysymyksissä pitää olla määräenemmistö, että asia etenee, niin kirkkojen maailmanneuvosto on sitten Porto Alegren yleiskokouksen 2006
käyttänyt niin sanottua konsensuspäätöksentekomenetelmää, joka käytännössä toimii niin, että kaikilla näillä delegaateilla on kaksi korttia, oranssi ja sininen. Ja kun keskustelua käydään ja esityksistä keskustellaan, niin oranssikortti tarkoittaa sitä, että olen samaa mieltä, lämpenen tälle ajatukselle, haluan liikkua tuohon suuntaan. Ja sininen kortti tarkoittaa, että olen eri mieltä, haluan tietää lisää tai haluan käyttää asiasta puheenvuoron. Ja päätös syntyy joko siinä tapauksessa, kun kaikki nostaa oranssin kortin, tai siinä tapauksessa, että sinisen kortin nostaneet on sitä mieltä, että he on eri mieltä, mutta he antaa tämän asian edetä. Ja tällä tavalla kaikki paitsi henkilövalinnat tehdään, että henkilövalinnoissa sitten on yksinkertainen määräenemmistö. Ja sekin toteutettiin jännällä tavalla nostamalla vihreää korttia. Et laskettiin kuinka monta äänioikeutettua on salissa ja sitten kun on yli puolet vihreitä kortteja noustu, niin sitten todetaan, että päätös on tehty. Eli tarkkaa tietoa siitä, että äänestikö kaikki ja mikä se lopullinen luku oli, niin sitä ei mun mielestäni kirjattu, vaan oleellista oli, että yli puolet oli sen vihreän kortin nostanut, niin sitten voitiin asiassa edetä. Ja toivoa, että Stuartit on jakanut oikeille ihmisille vihreät kortit. Stuartit teki erittäin tarkkaa työtä ja laski kyllä jokaisen delegaatin, jotka saliin tuli. Ja siellä kokouspaikalla tosiaan näitä delegaatteja oli tietty määrä ja sitten oli paljon muuta väkeä. Ne erotettiin toisistaan eri värisillä tämmöisillä kaulanauhoilla, että tiedettiin, että kuka on se äänivaltainen delegaatti ja kuka on sitten jossakin muussa ominaisuudessa paikalla. Teillä oli siellä pitkiä kokouspäiviä ja mä jossain vaiheessa jopa odotin, että tekeeköhän Stuartit jonkun TikTok-videon siitä, että minkälaisia käsimerkkejä näillä eri lapuilla voi näyttää. Yksi oli vielä ohjeistuksessa ja se oli se, että kun laput laittaakin ristiin, näyttää molempia lappuja ristiin näin. Tapahtuiko sitä siellä kertaa? Tapahtui joo monta kertaa ja se molemmat laput ylhäällä tarkoittaa sitä, että mennään jo eteenpäin, ei jäädä tähän asiaan tämän pidemmäksi aikaa. Kyllä tapahtui ja erityisesti silloin, kun joku ylitti sallitun puheenvuoron pituuden. Alkuviikosta siinä plenaari- eli täysistunnossa puheenvuoron pituus oli 3 minuuttia, mutta sitten se lyhennettiin minuuttiin. Ja jos ei aikataulussa pysynyt, niin kello soi ja väki näytti 2 korttia, että nyt yritä päästä puheenvuoron loppuun, että muutkin saa puhua. Kun on 4000 ihmistä salissa, niin se tekee varmaan ihan hyvää. Kyllä joo, toki iso osa ei ollut puheoikeutettuja siinä salissa, että kaikki muut kuin punaisella tai sinisellä kaulanauhalla varustetut henkilöt ei saanut niissä plenaareissa puheenvuoroa käyttää. Just näin. No te kävitte läpi myös aika kiperiä ja vaikeita kysymyksiä. Kysymyksiä oli ympäristöstä, kysymyksiä oli kirkon tulevaisuudesta ja yksi iso kysymys tietysti välttämättä oli Ukraina-kysymys. Ja siihen liittyvät Venäjän ortodoksisen kirkon kannanotot. Miten sä koit tähän julkilausumaan liittyvän käsittelyn siellä paikan päällä? No se julkinen keskustelu tästä julkilausumastahan oli loppujen lopuksi aika lyhyt. Ja kovin montaa puheenvuoroa siinä, sitä 2 kertaa sitä lauselmaa käsiteltiin, niin ei käytetty. Tässä tapauksessa niin varmaan se suurin ja ehkä kiperin keskustelu on sitten käyty siinä valmistelevassa komiteassa ja sitten jo kesäkuussa keskuskomitean kokouksessa. Noin siellä käytävillä ja kokouspaikalla niin Ukrainan kirkkojen edustajia paikalla oli 11 henkilöä ja yhden lounaskeskustelun yhden heistä kanssaan kävinkin siinä. Nämä vapaamuotoiset kohtaamiset heidän kanssaan oli hyvin, hyvin lämpimiä ja kannustavia, ainakin ne, mitä itse pääsin todistamaan. Sitten tietysti, kun on globaali kokous, johon tulee ihmisiä eri kirkoista, eri puolilta maailmaa, he ei suinkaan olleet ainoita konfliktin keskellä eläviä kirkkojen edustajia, vaan näkyy se, että nekin kriisit ja hädät maailmalla, jotka meillä on vähän painunut unohduksiin tai josta ehkä ole juuri kuultukaan mitään, niin toisille ihmisille ne on ihan elävää joka päivästä elämää. Asioita, jotka meillä on ehkä jo vähän jäänyt taka-alalle, niin kuin vaikkapa jakaantuneen Korean tilanne, niin kyllä se korealaisille on arkea ja elämää. Että kyllä tuommoinen iso globaali kokoontuminen on myös hyvä muistutus siitä, että se mikä tulee meitä lähelle, saa meidän niin kuin huomioon ja se on tärkeää, mutta että
paljon jää maailmasta myös näkymättömiin. Myös hätä ja kärsimystä. Ja myös niitä teemoja sitten nostettiin esille. Se on tärkeää, että niitä nostetaan esille ja että näkökulma laajenee siinä, kun ihmiset erilaisten konfliktien keskeltä tulee eteen. Mä luulen, että yksi vahvimmista puheenvuoroista tähän Ukrainaan liittyen taisi tulla liittovaltion presidentiltä, kyllä, joka käytti aika pitkänkin puheenvuoron. Mitä sä siitä nostaisit? Minkälainen tunnelma siellä oli sen puheenvuoron jälkeen? No, sen ainakin oma oloni oli, että olin aika vaikuttunut siitä sen puheenvuoron voimakkuudesta ja käytetyistä sanavalinnoista. Ja se oli hyvä alku kokoukselle. Sehän oli ihan ensimmäisen päivän ensimmäisiä puheenvuoroja, että se on kuuntelemisen ja lukemisen arvoinen. Kannattaa niihin, ne on kaikki tuolla Kirkko- ja maailmanneuvoston nettisivuilla sekä kuunneltavissa että luettavissa, niin siihen suosittelen kyllä lukemaan sen. No siinä vaiheessa, kun 4000 ihmistä tulee yhteen, niin tämmöisiä yleiskokouksia ei nosteta pystyyn ihan muutamassa viikossa. Työtä tehdään monta vuotta etukäteen. Ja yleiskokouksiin liittyy aina tämmöisiä esikokouksia. Ja tänä vuonna esikokouksia oli muun muassa alkuperäiskansojen, nuorten ja sitten sukupuolten oikeudenmukaisuuden tai tasa-arvoisuuden kysymyksistä. Ja näistä tuli yleiskokoukseen aika vahvat viestit. Mitä sä ajattelet, mitkä niistä on sellaisia viestejä, jotka vois ehkä nostaa täällä meidän Suomenkin kontekstissa esille ja jotenkin jatkotyöstää? Joo, ja näiden mainitsemisen lisäksi myös oli sitten vammaisten ihmisten oma esikokous. Ja ehkä se sellainen teema, joka niistä kaikista nousee, on tämmöinen ajatus siitä, että oikeudenmukaisuudesta ja siitä, että miten kaikkien ihmisten ääni saataisiin kuuluviin päätöksenteossa. Ja tämä on semmoinen asia, joka varmasti haastaa myös sitten eri tasoilla meidänkin kirkon päätöksentekoa. Kuullaanko kaikkien ääntä? Onko kaikkien mahdollista osallistua? Tehdäänkö työtä sen eteen, että myös he, joilla kynnys on korkeampi, joko kuvannollisesti tai käytännöllisesti, niin heidänkin ääni nousee kuuluviin. Ja vielä niin, että myös sitten se, että kunkin asian kohdalla, että se, ketä asia eniten koskee, että häntä kuunneltaisiin ja hänen ääntään kuultaisiin. Esimerkiksi näiden ympäristökysymysten osalta niin vahvasti nousi esiin se, että pitäisi kuunnella alkuperäiskansoja, joilla on ymmärrys siitä lähellä luontoa elämisestä ja luonnon kiertoon sopeutumisesta. Ja sitten myös nuorten ääntä, jotka elää sitten vaikkapa tämän ympäristökriisin seurausten kanssa sitten senkin jälkeen, kun meistä keski-ikäisistä on jo aika jättänyt ja kutsu käynyt ikuisuuteen, niin se nousi sieltä hyvin vahvasti esille. Päätöksenteonkin pitäisi olla monimuotoista ja moniäänistä ja eri konteksteista nousevaa. Siinä Elina Hellqvistin ajatuksia Saksasta Kirkkojen maailmanneuvoston yleiskokouksen jälkeen aika tuoreeltaan. Tästä voi saada paljon vinkkejä muun muassa seurakuntavaaleihin ja niihin asioihin, joita seurakuntavaalien yhteydessä ja niiden jälkeen nostetaan käsittelyyn ympäri Suomea. Samaan aikaan voit seurata meitä Facebookissa Kirkon lähetystyön keskuksessa. Löydät meidät myös YouTubesta ja sitten jos olet kiinnostunut näistä asioista ja varsinkin yleiskokouksen jälkeen niistä kaikista kirjallisista tuotoksista, joita myöhemmin Kirkkojen maailmanneuvosto tuottaa ja niiden kommentaareista, etsipä käsisi sellainen kuin lehteri ja sieltä Kirkkomme lähetyslehti. Siellä on paljon asiantuntevia kirjoittajia tulossa tänäkin syksynä kirjoittamaan muun muassa KMN:n asioista. Lisäksi 6.10. olet oikein tervetullut missiologiseen symposiumiin, joka järjestetään täällä kirkon talolla ja etänä. Siitä myös löydät tapahtuman Facebookista. Kiitos sulle, kun olit mukana.